Moikka ja tervetuloa Lego Cityin. Mitä kummaa Lego Cityssä on tapahtunut? Kaikki makaavat maassa ja kaikki on rikki. Mennäänpä katsomaan, mitä siellä on tapahtunut. Voi ei, Luigi, katso nyt tuota. Minähän katson parhaillaan. Mitäköhän me voimme tehdä tuolle? Tuo on kyllä kauheaa. Ei sen sään näin pahaksi pitänyt mennä. Mistä tuollainen trombi voi yhtäkkiä tulla? En minä vain tajua, mutta onneksi meidän asemamme säilyi ehjänä. Kaikki muu kyllä meni rikki. Niin, Lego City oli herännyt trombin iskuun. Myös kuningatar oli herännyt linnassaan. Mitä kummaa täällä on oikein tapahtunut? Apua! Mitä täällä on tapahtunut? Kuningatar ei voi kun järkyttyneenä katsella ympärilleen, mitä Lego Cityssä oikein on tapahtunut. Tänne on täytynyt iskeä pyörremyrsky. Kohta työmaan johtaja Torsti saa puhelun. Halo, Torsti puhelimessa, kuinka voin auttaa? Vai että työhommiin pitäisi tulla? Joku trombiko on iskenyt? No ei minun talolle ainakaan ole. No selvä, minä olen siellä 20 minuutissa. Samaan aikaan Lego Cityn sääasemalla. Meteorologit Visa, Mette ja Petri tutkivat karttoja. Tänään on sitten jännittävä päivä. Nyt on liikkeellä trombeja. Yksi on edennyt Lego Cityin asti. Siltähän tuo näyttäisi joo, Visa sanoo. Olen todella innoissani, nuo ovat niin harvinaisia. Älähän nyt Mette, nuo ovat kuitenkin aika vaarallisia. Ne voivat saada aika pahaa tuhoa aikaan. Näytäpäs minullekin sitä tutkakuvaa, missä se kuljeksii. Niin, meteorologien tehtävänä oli seurata sään etenemistä kartalla. Katsokas tuota, tuossa on sen tihein kohta. Tuossa näette, minne se on etenemässä. Aika pahalta näyttää muuten. Meteorologit eivät tienneet, että trombi oli jo iskenyt Lego Cityin. Katso tätä hävitystä nyt. Älä huoli, konstaapeli, kyllä me tämän saamme kuntoon. Minun työmieheni hoitavat kaikenlaisia hommia. Kyllä he tämänkin hoitavat kuntoon. Onneksi Torsti oli iloisella mielellä, vaikka tuho olikin melkoinen. Tämä olisi kyllä paras saada kuntoon nopeasti. No, me hoidamme kyllä sen. Työmieheni tulevat ihan tuota pikaa. Samaan aikaan kadun kulmassa Simo siivooja katseli epätoivoisena ympärilleen. Voi tätä hävitystä ja sotkua. Simo menee juttelemaan konstaapelille ja Torstille. Ei vaan, toivottavasti ette luule, että minä saan siivottu tämän yksin ainakaan kovin nopeasti. Et sinä siivoakaan, kuuluu yhtäkkiä ääni. Mehän autamme siinä, et sinä yksin ole täällä. Juu, täältä tullaan. Sanoinhan, että työmiehiini voi aina luottaa, Torsti sanoo. Mihinkäs mennään ensimmäisenä, Maria, Aki sanoo. Aja vaikka tuonne päin. Sinne menivät. Tämä on kuule Salaman iskusta valmis tämä kaupunki. Salamoista puheen ollen meteorologit tutkivat karttoja edelleen. Tämä on kyllä harvinaista tähän aikaan vuodesta vielä näin paljon trombiesiintymää. Ei ole tavallista. Mette, lähtisitkö sinä katsomaan minun kanssani, näemmekö niitä trombeja, mihin ne ovat lähteneet? Vai tuletko Petri mukaamme? Ei, minä jään tänne vielä vahtimaan ja katselemaan karttoja vähän tarkemmin. Selvä, no me lähdetään sitten. Hei sitten. Hei vaan. No niin, katsotaanpas mitä ne kaksi ovat täältä löytäneet. Oho, tämähän näyttää pahalta. Minun on paras tiirailla näitä tarkasti, jotta voin soittaa heille soiton, jos se trombi lähestyy. Tuolla taidan nähdä sen. Ihanko totta? Onko se ihan lähellä vai onko se mennyt jo kauemmas? Yritän saada sen tähän. Joo, no tuollahan se näkyy. Yritän seurata sitä näillä kiikareillani. Mihin se on oikein muuten matkalla? Tuo ei kyllä hyvältä näytä. Nyt se liikkuu taas tuonne. No, kerro jo, mihin se on matkalla? Onko se meistä menossa poispäin? Odotan vähän, yritän zoomata sitä. Voi ei. Mitä voi ei? Mitä nyt? Mitähän Visa tarkoitti sanomalla voi ei? Se selviää seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit videon ja muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään seuraavassa osassa. Moikka!